tekemään? Hyppimähän. Mutta on aivan viisas tämä touhu. Eikö sun taidu viisas homma? Tässä on sponsoriporukka sitten. Kyllä. Mahtava. Mikä on pulssi? Ollaan näyttää. Nurtsihin reikä on kellu jo. Moro. Moro. Mikä fiiliksi? Loistava. Aivan. Lähdään koukku. Onko mahtavaa homma? Hyvää vetämistä. Eikä myös nurmikko pilalla. Ruvet nousta sinä. Hei, onneksi olkoon. Kiitoksia. Ensimmäinen laskuvarjokin hyppy. Sehän meni todella hienosti. Vallikasta viimeinen. Nimenomaan kurssille.